Koukutu tunteisiin. No joo, mä kuulin Salatut elämät -sarjasta ensimmäisen kerran mun kollegalta. Hän oli käynyt koekuvissa ja että sanoi, että tällaista sarjaa aletaan tekemään. Että kannattaisi kuunkin käydä, kun mä olin freelancer-näyttelijä silloin, että tarjoutumassa. Mutta mä olin silloin Rauman kaupunginteatterissa produktiokohtaisella kiinnityksellä, että mä ajattelin, että pitäisi jotenkin unohtua. Mutta sitten mulle soitettiin ja pyydettiin koekuvauksia ja sitten se selkisikin aika nopeasti sitten koko homma, että se oli sillä päivällä selvä. Ja tämähän tapahtui tämä kaikki sitten, voi voi, 22 vuotta sitten, eli 1998. Mä niin kuin ajattelin salkkareista sillä tavalla, että olisi mukava, kun kuulin, että sitä kuvataan kolmikameratekniikalla, että olisi mukava ja hyväkin kokea myös tällainen tekninen vaihtoehto, että miltä tuntuisi näytellä kolmella kameralla yhtä aikaa, ja että se oli tällainen tekninen. Ja sitten tietysti freelancerina, niin sitä aina haluaa sitä benekolia näkleivän päälle, että olisi siinä ollut sitten tämä pitkäaikainen kiinnitys sitten, että ei olisi tarvinnut sitten muita hommia niin kuin kielivyön alla etsiä, että siinä olisi ollut niin kuin taloudellinenkin turva, ainakin vuodeksi silloin oli tiedossa. Kun mä silloin sain sen soiton sitten ja pyynnön sitten koekuvauksia ja sovittiin se päivä, niin mä ajattelin, että mitähän siellä sitten. Olin toki ollut koekuvauksissa aikaisemminkin, tiedän suurin piirtein sen rungon, minkälaisia ne on koekuvaustilanteet, mutta niin tässä oli sitten jännää, kun tämä sarjahan oli sisarsarjana Ruotsissa, Schilda Världen, niin sieltä Ruotsista oli tullut yksi Toffe, eli Christopher van Platen, niin oli jo sitten niin kuin käästäämässä siinä kanssa katsomassa, että minkälainen kaveri sieltä sitten tulee. Ja sitten siinä puhuttiin niin kuin jo kansainvälisellä kielilläkin sitten, ja siinä mielessä vähän tuntui, että tässä on niin kuin jostain isommastakin kysymys. Ja siellä oli niin kuin kolme henkilöä, ja sitten mä joudun, ihan mulle annettiin jotain repliikkejä tai tällaisia näin, ja näyttelemään kohtausta jotain marsua, eli vastanäyttelijää vastaan. Ja siinä ei kyllä kauaa mennyt, kun tämä Christopher sanoi, että nyt se taisi löytyä, että lähdettiin siitä sitten keskustelemaan sopimusehdoista, ja vielä samana iltana sitten kirjoitettiin sopimus alle. Niillä oli, niin kuin kaikki hahmot tässä, niillä oli aika tarkat, että mitä tänne Pihlajakadulle niin kuin haetaan. Ja sitten meikäläisen, kun ne näki, niin ne ajatteli, että no tossahan se on, että missä se on ollut, että näin kauan. Että näin mulle sanottiin, että annettiin ymmärtää tietysti. Näyttelijähän on ylipäätään sen verran narsisti, että aina kun, jos se nyt koekuvaustilanteessa on ja sitten siitä sanotaan, että sä onnistuit ja sut valitaan, niin sehän on aina eräänlainen voitto. Että sehän niin kuin tuntuu hyvältä. Ja sitten ruvetaan vasta katsomaan nyt näitä sopimuksia, että mitäs tässä on, ja aikatauluja. Ja se rupesi käymään aika nopeasti sitten, koska sarjahan alkoi jo marraskuussa, ruvettiin harjoittelemaan silloin. Ja mä olin varmaan, se oli näitä aikoja, kun mä olin silloin koekuvauksissa, silloin 22 vuotta sitten. Että ei siinä kerinnyt paljon niin kuin muita asioita järjestellä sitten. Se oli vaan semmoista niin kuin kaosta, tai toi ja toi, joo joo joo, kyllä kyllä kyllä. Ja ehkä sitten kun ajelin takaisin kotiin Tampereelle täältä Helsingistä, niin jossain Hämeenlinnan kohdalla vasta tajusi, että hitto, mitä hän tuli tehtyä. Meillähän annettiin kaikille tästä roolihahmosta, mitä me ruvettiin esittämään, niin sellainen niin kuin lyhyt tiivistelmä, mitä oli roolihahmolle sattunut ennen kuin sarjaa alettiin kuvata, että minkälaisessa elämänvaiheessa hän oli kylpenyt. Ja mulla oli siinä sitten muutaman arkin niin kuin kuvaus, luonnekuvaus Ismosta ja sen hetkisestä elämäntilanteesta Pihlajakadulla. Että leskimies ja kahden teini-ikäisen lapsen isä. Ja vähän sitten siinä ympärillä, että mitä hän oli tehnyt aikaisemmin, kun nyt hän oli sitten pulmakauppias ja tälleen muuta. Että sitten se ruvettiin sitten vaan rakentamaan sitten pikkuhiljaa tätä hahmoa, miltä tämä nykyään näyttää. Mutta että ihan se löytyi loppupeleissä aika hyvin. Mulla oli niin mukava perhe siinä ympärillä, toi Mia ja Kalle. Niin kuin Kalle on edelleenkin ja Mialla nyt sarjassa kävi niin kuin kävi, mutta oli aika semmoinen etuoikeutettu olo lähteä niin kuin tekemään Laitalan perhettä siinä. Niin, teatteritaiteen maisterin näkökulmasta katsottuna. Salatut elämät
tyylistä sarjaahan suomen kielellä ei oltu Suomessa käsittääkseni kovin paljon tehty, että tämä tulee niin kuin joka päivä. Ja tahti oli sen mukainen, eli tuntui aika nopeata, että mitenköhän siinä pysytyy perässä. Ja tälleen näin, kun normaalisti tehdään vähän hitaammalla tavalla. Mullakin oli jonkinlaista kokemusta aikaisemmin niin kuin kameran kanssa työskentelyssä ja tämmöisistä sarjoistakin ja tällaista näin, mutta se työtahti oli huomattavasti hiljaisempi silloin, kun salkkareissa ruvettiin tekemään, mutta että kyllä ihminen sitten niin kuin loppupeleissä niin kuin aika nopeasti tottuu sitten siihen ja kaikki me totuttiin. Ja meille hyvin selvästi sitten sanottiin, että mitä haetaan ja missä niin. Meitä opastettiin tosi hyvin tähän sarjaan mun mielestä. Ja me opastettiin sitten toinen toisiamme sitten. Meillä oli 18 ihan pro-porukka silloin se, millä aloitettiin. Että siellä oli paljon ammattitaitoa kehissä mukana myös. Niin tuolla kameran edessä kuin kameran takanakin. Näyttelijänä kun lähdin sitten tätä Ismun roolia niin kuin miettimään ja ajattelemaan, niin sitten tietysti ajattelen, että mistä hän on niin kuin ensimmäiseksi, että mistä tämmöinen kaveri on niin kuin tullut Pihlaajakadulle. Ja sitten selvisi se, että hän on niin kuin tullut Pohjois-Karjalasta, joka mulle henkilökohtaisesti on tuttu, koska itse olen kotoisin oikeasti Pohjois-Karjalasta. Mä ajattelin, että sattupas tää nyt hyvin. Ja tiesin vähän, että minkälaista pienestä kylästä Ismo on lähtöisin sitten tänne suureen kaupunkiin ja mitkälaisia toiveita hänellä on. Ja toivethan oli korkealla Ismo innostuvana tyyppinä. Niin kuin hän oli silloin mainostoimistossa töissä ura alussa, onnellinen avioliitto, kaksi ihanaa lasta, kaikki oli niin kuin ihan kohdallaan, kunnes sitten elämä niin kuin usein niin tapahtuu, niin sitten tekee semmoisia rajuja muutoksia, että vaimo sitten sairastuu vakavaan sairauteen ja kuolee. Tällä tavalla näin sitä lähti sitä Ismoa niin kuin sitten miettimään, että mitä mies ajattelee semmoisessa tilanteessa, kun se tavallaan tämä sarja lähti sitten siitä, että vaimo oli jo kuollut. Siitä sitä pikkuhiljaa sitten, että mitenkä tuommoinen maaseudulta tullut tietyn kasvatuksen saanut jässikkä, niin pärjää kahden teinin kanssa tämmöisessä hyvinkin haastavassa tilanteessa. Ja minkälaista taistelua se on ja mitä hän kokee. Sitten jotenkin mulla tuli semmoinen yksi johtotähti tästä Ismo-hahmosta on se, että hän on hyvin patriottinen kaveri, että hän on suomimiehiä viimeiseen asti ja rehellisyyttä vaatii ja suoraa selkärankaa ja tällaista. Ja sitä hän yritti siinä perheessäkin sitten näitä arvoja tuoda esille. Ja kuinka ne sitten toteutui, niin siitä sitten alkoi pikkuhiljaa muodostua. Ja miten Ismo reagoi niihin, jos kaikki ei mennytkään niin kuin Strömsössä tai jotain muuta. Et siitä se pikkuhiljaa lähti se Ismon hahmo niin kuin syntymään. Ja nyt se on jo aika automaatio näiden vuosien jälkeen. Miten erilaisiin asioihin Ismo suhtautuu, millä tyylillä. Ja musta tuntuu, että olen joskus sanonut sillä tavalla, että ismolaitalalle mikään inhimillinen ei ole vierasta. Niin kyllä ne jollain lailla on häntä koulinnut ja sitten hänellä on rehellinen yrittelijäs tahto sitten oppia virheistään, niin kuin hänen kohdallaan useinkin on. Ja yrittää sitten löytää sen kultaisen keskitien. Jatkaakseen sitten ongelmasta toiseen, niin kuin tässä sarjassa on teemallisesti tapana. Kun jos niin kuin ajatellaan sitä näitä hahmoja, mitä tässä vuosien aikana on pyörinyt, onko tullut semmoista oloa mulle, että ai, olisipa kiva näytellä tuommoista hahmoa, niin rehellisesti sanottuna mulla ei ole, että Ismossa on riittänyt kyllä työmaata. Minä olen tullut hieman Ismoksi ja Ismo on tullut minuksi, että se riittää kyllä mulle tällä hetkellä. Ja onhan Ismo päässyt sitten, niin kun jos ajatellaan ja muistellaan, niin sitten kokeilemaan kaiken näköisiä valeasuja, milloin on ninjaa ja milloin on nunnaa. Että siinä on saanut olla monissa eri rooleissa. Että täällä on viihtynyt näinkin kauan, 22 vuotta, niin on vaan osoitus siitä, että täällä on, täytyy olla ja on hyvä henki niin porukan kesken, niin edelleen kameran tällä kuin tuolla puolella. Täällä on ammattitaitoista porukkaa, että tänne on mukava tulla aina joka päivä töihin. Ja siinä suhteessa ei ole tarvinnut pettyä tähän mennessä. Ja uskon, että tämä sarja on myös sillä lailla, jos katsoo niin kuin katselijalukuja ja sitten, että tämä on mennyt 22 vuotta, niin ollut myös katselijoiden mieleen, että siitä suuri kiitos myös meidän faneille, jotka pitävät meihin yhteyttä ja pitävät peukkuja ja seuraavat meitä tiiviisti
vielä kaikkien näiden vuosien jälkeenkin. Joskus on tullut mieleen sillä tavalla, että mitä jos salkkareita ei ole sitten ollutkaan koskaan ja missähän mä nyt tällä hetkellä olisin, niin tietysti mä tykkään tästä omasta työstäni sitten jotenkin niin paljon, että kyllähän mä nyt näyttelijänä jossain olisin ja todennäköisesti olisin jossain teatterissa kiinnityksellä. Että varmaan Tamperehan on aikamoinen teatterikaupunki, että siellä tai sitten niin kuin friikkuna, niin sitten varmaan niin kuin vierailujakin olisi ollut. Mutta tätä näyttelijän työtä olisin kyllä jatkanut sitten paikassa jos toisessa sitten. Mutta nyt näin ja tähän sitten samaan hengenvetoon, että meillähän on sitten aina kuvaustaukoja sillä tavalla, että mä oon päässytkin niin kuin tekemään vähän erilaista siellä täällä silloin tällöin, joka on ihan virkistävää sitten olla ihan joku muu välillä. Salkkarin työtahti vähän silleen niin kuin, ei nyt arveluttanut, vaan kauhistuttakin jo siinä alkuvaiheessa. Mutta totesin samalla, että ihminen on sellainen, että sehän menee vaikka takaperin puuhun sitten, kun vaan harjoittelee ja paneutuu työhönsä niin kuin sen vaatimalla tarmokkuudella. Se, että on oppinut tähän, no sanotaanko sitä salkkaritahtiin, eli kiivaaseen työtahtiin, on se tietysti, että yritetään ottaa välillä aina niin kuin suurin piirtein löyset pois, että sitten kun tehdään, niin tehdään niin kuin aika keskittyneesti ja ihmiset on hirveän valmistautuneita sitten jollain lailla siihen, että tietää suurin piirtein, mistä puhutaan ja minkälainen kohtauksen sisältö on ja sitä punaista lankaa. Ja sitten täytyy vaan toivoa, ja mulla on, olen siinä onnellisessa asemassa, että mulla on sattunut semmoisia vastanäyttelijöitä, joiden kanssa on helppo ollut heitellä sitä taidepalloa niin kuin puolelta toiselle. Että ollaan päästy niin kuin hirveän nopeasti yhteisymmärryksiä ja löydetty yhteinen sävel. Koska dialogiahan tämä on, ja yhteistyötä, siis koko porukan kesken sillä tavalla, että kuvakulmat, äänitykset, valot, kaikki rekvit, kaikki pitää olla kohdallaan. Ja täällä ihmiset niin kuin on sitoutuneita erittäin hyvästi siihen, että ei tarvii niiden kanssa sitten tapella. Ja sen takia tämä rytmi on tämä, mikä tämä on, ja kaikki toimii niin kuin kello. Multa ollaan monta kertaa kysytty tässä sarjan niin kuin tiimoilta sillä tavalla, että mikä on ollut niin kuin vaikein tai niin kuin haastavin kohtaus tällä uralla. Tietysti se on ylivoimaisesti tietysti tämä, josta mainitsin, tämä Miia-tytön kuolema ja koko se prosessi sitten, että se oman lapsen kuolema on kuitenkin niin kova paikka, että sitä ei voi niin kuin olankohautuksella eikä tuosta vaan vasemmalla kädellä tehdä. Että se vaati kyllä aika paljon ja siihen annettiin täällä kyllä tilaa, että me tehtiin pelkästään vaan sitä sitten oikeastaan aika pitkään. Että siihen sai keskittyä oikein niin kuin todella. Ja se oli raskasta, mutta se oli ehkä salkkarin salaisuuden, että se oli myös totuudenmukaista ja varmaan koskettiin myös ruudun tuolla puolella. Uskoisin näin. Ja sitten tässä nyt ihan viime aikoina tietysti oli mielenkiintoista myös kokeilla sitten semmoista teknistä mahdollisuutta, että kun tässä yhteydessä tämä meidän korona-aikamme toi myös meille niin kuin uusia haasteita ja millä tavalla tehdään, niin tämä Ismon isän tapaaminen, joka oli kirjoitettu sinne, niin mietittiin, että miten sitä voidaan niin kuin tehdä ja tällä tekniikalla sitten me jo pääsin näyttelemään niin kuin itse itseäni vastaan, joka kuulostaa ihan skitsofreeniseltä ja vähän hullultakin, mutta tänä päivänä se oli mahdollista ja se oli mielenkiintoinen kokemus ja siitä vielä kerran kiitoksia minun stuntille, jota ilman se ei olisi onnistunut ja samoin myös kuvaus- ja tekniselle ryhmälle, että ne kyllä onnistui sitten aika hyvin tuossa ennen kesätaukoa, tehtiin viikko kanssa suurin piirtein urakalla sille ja ehkä mä oon ihan tyytyväinen siihen lopputulokseen sitten, että päästiin näin näyttämään myös vähän vilaus Ismon isästä. Niin kuin sanottu, niin Ismolle on sattunut kyllä tosi paljon ja uskon, että sattuu vieläkin ja odotan mielenkiinnolla, mitä sieltä on tulossa. Ja aina ollaan valmiina niin kuin partiopoika uusiin haasteisiin. Jos kysytään, että mikä on paras muisto jostain tältä uraltani ja näistä kohtauksista, niin niitähän on tietenkin niin kuin ihan älyttömästi, mutta jos jonkun haluaa nostaa, niin kyllä musta niin kuin yksi hauskimpia ja mukavimpia kanssa oli tehdä, että silloin kun Seppo ja Ismo seikkaili tuolla Nunnan luostarissa ja siinä sitten oltiin niin kuin Nunnan puvussa. Seppo tietysti näytti ehkä vähemmän Nunnalta kuin Ismo, koska Sepolla oli viikset. Jos kysytään sitä, että onko kohtauksia, joita haluaisi tehdä eri tavalla, niin kyllähän niitä on silleen ehkä semmoisia pieniä viilauksia niin kuin on tehty, mutta että ei mulla tule mitään semmoista, että voi herra iestä, että mä olin ihan huono tossa, että mä haluaisin tehdä sen nyt uudella tavalla. Ne niin kuin ollaan niin kuin valmisteltu sillä tavalla, että ei niissä paljon niin kuin, no,
korjaamista enää ole. Et se menee sitten aina sillä tavalla, ja se on vähän tämän sarjan niin kuin, tietyllä tavalla niin kuin käytäntökin silleen, että yritetään satsata siihen kohtaukseen, me tehdään sillä tavalla, ja sitten jo sitä keskitytään aina seuraavaan kohtaukseen, että ei jäädä sinne tuleen makaamaan. Niin kuin, että jos näitä, ruvetaan näitä kohtauksia hiomaan niin kuin ihan älyttömästi, niin tämä aikataulu ei tule koskaan pitämään, ja ne en mä usko, että ne siitä kovin paljon paranee. Että tässä on niin kuin semmoinen hyvä valmistautuminen niihin kohtaukseen, ja näyttelijän luovuus ja intuitiivinen suhtautuminen niin kuin vastanäyttelijän taidepalloon, jonka se heittää, ja sitten heittää sen taidepallon takaisin, ja valot on kohdallaan, kamera käy, niin kaikki toimii. Mä en ole ehkä ihan niitä herkimpiä putoamiseksi sillä tavalla, että putoaa kesken kohtauksen, rupeaa naurattamaan tai joku muu, mutta ainahan syntyy semmoisia tilanteita, että siis pokka pettää. Ja yksi tulee mieleen, niin on silloin kun Jutan kanssa Ismo oli saunassa ja sitten ne tunteet alkoi kuumeta muutenkin kuin löylyn ansiosta, ja sitten nojattiin seinää vasten, niin se koko saunan lavasta kerran kaatui sillä tavalla, että se seinä kaatui alas ja jotakas mentiin perässä. Jos kysytään sitten sillä tavalla, että ketkä on niin kuin Ismo-hahmon läheisimpiä ystävyyksiä, niin ystäviä, niin, niin totta kai siinä on ihan kärkipäässä on sitten Seppo Taalasmaa. Ja siinä on kaksi semmoista kaveria, joilla on niinku varmaan niinku kans semmoiset samantyyliset lähtökohdat, että jalat on maassa ja ollaan niinku silleen isänmaallisia ja arvostetaan rehellisyyttä omalla tavallaan, Ismo omalla tavallaan ja Seppo omalla tavallaan. Heidän toiminnoissaan voi olla joskus hieman huomauttamista, mutta eihän kukaan ole täydellinen, ei myöskään Ismo ja Seppo, mutta että niillä on semmoinen tietynlainen huumorintaju ja sitten semmoinen sympaattinen niin kuin toisen puolella oleminen vakavassa ja vaikeassakin tilanteessa, niin se on syventänyt heidän ystävyyttään ja syvensi monta vuotta ja on olemassa edelleenkin aina silloin tällöin, kun Seppo sieltä pohjoisesta sitten pääsee vierailemaan täällä Pihlajakadulla. Sitten seuraavana voisi varmaan niin kuin puhua vaikka Ismo ja Kallen suhteesta poikansa, Kallen, joka niin kuin oli hyvin problemaattinen jo ennen kuin sitten Kallen seksuaalinen suuntaus ilmeni, joka on tällaiselle patriottiselle perussuomalaiselle kaverille, ihan voi varmaan jokainen kuvitella, että se silloin niinä aikoina niin oli aikamoinen shokki. En tiedä, onko nykyäänkin jossain. Mutta Ismohan on yrittänyt sitten jollain lailla hyväksyä sitten, ja on hyväksynytkin aina välillä sitten niin kuin silleen niin kuin oikein tosissaan, mutta vielä sillä on niin kuin siellä jotenkin siellä alitajussa vielä on joku semmoinen ehkä pelko, joka kannattaa ehkä säilyttää, mikäli tätä tehdään vielä toiset 22 vuotta, että siinä on sitten semmoista työvaraa, että ennen kuin se on sitten lopullisesti hyväksynyt myös, että maailma muuttuu ja Ismo sen mukana ja on olemassa erilaisia ihmissuhteita, mutta se iso rakkaus, jota Ismokin kaipaa koko ajan ja etsii, niin se voi löytyä niin kuin suunnasta jos toisesta ja se on, sen kanssa on vaan niin kuin elettävä ja otettava siitä ne hyvät puolet. Jos suomalaista teatteri- tai televisiohistoriaa ajatellaan, niin tämähän on ennenkuulumatonta ja ennennäkemätöntä. Ja luulen, että ei tätä ylittynyttä enää tule koskaan olemaankaan TVn puolella, että salkkarit on porskuttanut 22 vuotta niin kuin todella hyvin. Siitä tietysti suuri kiitos edelleen tässä niin meidän faneille, että ilman meitä ei olisi, tai teitä ei olisi kyllä meitäkään, ja eikä meitä ilman teitä. No niin, mutta että miksi näin on käynyt, niin kyllä mä luulen sillä tavalla, että tämän sarjan tunnistettavuus suomalaisille ihmisille niin on yksi semmoinen iso homma, että tässä on semmoisia tunnistettavia hahmoja, ne on pikkasen ehkä, tämä ei ole mitään dokumenttia, että pikkasen karrikoituja ja niille sattuu ja tapahtuu koko ajan yhdellä kadulla, että niihin voi tietyllä tavalla samaistua ja sitten jopa niin kuin, jos ajatellaan Ismon suhteen, niin voi jopa monta kertaa ajatella, että mulla menee vähän huonosti, mutta luulen, että tuolla laitellalla menee vielä huonommin, että pystytään olemaan niin kuin vertaistukena kompata toinen toisiamme, että niin salatussa elämässä tapahtumia riittää joka päivälle. Ja jotkut on sanonut sillä tavalla, että tämä on vähän niin kuin päivän lehti, että tämän päivän uutinen ja lööppi on tämän päivän presenssissä, sitä eletään ja näin poispäin, mutta huomenna se on jo tavallaan vanha, niin se säilyttää siinä semmoisen kiinnostavuuden. Ja sitten kun se loppuu aina semmoiseen kiinnostavaan, niin on vähän niin kuin koukuttavan pakko katsoa sitten seuraavaksi, että miten siinä kävi. Tämän sarjan profiili ja formaatti on sitten sen tyylinen ja Suomen kansa on sen ottanut niin kuin omakseen. Ja erittäin hyviä näyttelijöitä, hyviä tarinoita ja
ja kertoo nimenomaan suomalaisista. Ja se on suomalaisesti niin kuin tässä ajassa. Se on 2020, että salatut elämät on pysynyt ajassa mukana hyvin, käsitellyt sellaisia asioita, joskus jopa etukäteen, niin kuin tuntuu, että meillä on ollut semmoinen Ullan kristallipallo, että me ollaan nähty, että mitä tuleman pitää, niin Salkkarissa se on jo tapahtunut, kun se oikeasti sitten tapahtuu, joka tekee tietyllä tavalla mielenkiintoista, että hetkinen, onko tämä niin kuin dokumenttia vai onko tämä vaan päivittäisarjaa, ja päivittäisarjaahan tämä on, mutta mielenkiinto säilyy ja pysyy.